Ah, ankkulin tila. Poikasena täällä leijui aina pullan tuoksu. Olin juuri ja juuri Vaaksan mittainen, kun perheeni muutti pois Skotlannista. Miksi he halusivat pois täältä? Vanhempani olivat hurjan köyhiä. Halusivat kai koetella onneaan jossain muualla. Aamuisin laitettiin lumikengät jalkaan ja riennettiin heti työn touhuun. Tosi paljon leluja! Hei, ole varovainen niiden kanssa! Voi räpylä! Mikä jättiläisnalle! Vanha huoneeni! Tulee ihan tippalinssiin. Säästöpossuni! Tämä possu on merkittävä virstanpylvä säästäväisyyteni kehityksessä. Siinä on rahaa jäljellä. Olen unohtanut, miten se avataan. Olen unohtanut myös tuon. Rapiseta, kuka on tuo söpö tyttö? Ai se, minähän se siinä. Miksi sinä pidät hametta tuossa kuvassa? Ei se ole mikään hame, vaan kiltti. Olkoon mikä tahansa, mutta se ei sovi pojille. Onpas rähjänelle.